Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa uusin Scary Movie-elokuva, mikä tuli juuri ensi iltaan. Olen iso Scary Movie-elokuvien fani, tai tarkemmin ottaen niiden kahden ekan leffan fani. Vaikka toki kaikki leffat on nähty, ja muistaakseni kolmas oli vielä ihan hyvä, niin silti ne kaksi ekaa on ehdottomasti parhaita näistä. Ensimmäinen Scary Movie-leffa tuli, kun olin 15, joten sellainen pöhkö spoof-parodia iski kuin häkä. Ja eka leffa on varmaan nähty kymmeniä ja taas kymmeniä kertoja. Vuosia odotin, että Wyansin veljekset palaisivat tekemään uutta leffaa, ja nyt se vihdoin on täällä. Ja ainakin trailerin perusteella meno on yhtä pöhköä kuin aiemmin, ja parodioitavia kauhuelokuvia on vielä paljon enemmän ja paljon viime vuosien leffoja parodioitavaksi. Mutta miten tämä leffa sitten toimi? Ennen kaikkea, oliko se hauska? Niin näihin paneudutaan arvostelussa. Mutta totta kai täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä, koska tulee uutta katsottavaa. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa meikäläistä ja tätä kanavaa todella paljon, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilaajia. Jos haluat lisää tukea Leffahullu-kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin video sekä sitten jakson kuvauksiin. Ja voi tällä tavalla näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Ja oikein iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä ja tukijoita. Nyt arvosteluun. Tämmöiset spoof-parodia-leffat kuolivat jossain kohtaa, varmaan ylitarjonnan takia tai osin sitten, että kukaan ei enää uskaltanut pahoittaa toisten mieltä tai tehdä tällaisia pöhköjä, härskejä leffoja, joissa lyödään aivot narikkaan ja huumori on roisia ja hauskaa. Kaiken maailman supersankarioita parodioivat leffat tai vampyyrileffoja parodioivat leffat oli 2000-luvun alkupuolella iso juttu, mutta koska niitä tuli liikaa, taso oli todella huono, niin niitä ei enää sitten tehty, tai sitten osittain saman tyylisiä tehtiin, mutta niitä siirryttiin tekemään vielä pienemmällä budjetilla, ja ne tuli suoraan johonkin suoratoistopalveluun. Viime vuosina tällaisia samantyylisiä parodialeffoja ei enää hirveästi ole tullut, mutta isona esimerkkinä ehkä viime vuonna tullut tämä uusi Naked Gun, eli Mies ja alaston ase. Se näytti, että parodialeffat voivat toimia myös tänä päivänä, ja heti perään tuleekin 2000-luvun isoin parodia-leffa franchisein Scary Movien uusin osa. Ja pitihän se tietenkin heti mennä katsomaan. Mutta millainen leffa tämä siis olikaan? No, tämä oli ihan hauska leffa. Tässä oli paljon hyviä heittoja, paljon hauskoja vitsejä ja varsinkin todella pöljä leffa. Paljon oli viittauksia monen kauhuleffaan, niin uusiin kuin vanhoihin, ja paljon muuhun populaarikulttuuriin. Oli poliittista läppää, oli vitsejä kaikenlaisista asioista, mistä on uutisointu, julkiksista esimerkiksi ja kaiken näköisistä leffamaailmasta ja sen ulkopuolelta. Oli vitsejä aiemmista Scary Movie-osista ja kauhuleffasarjojen kliseistä ja spoileri, hitto, jopa saakelin hauska K-pop Demon Hunters -kohtaus. Mutta silti usein mä mietin tätä leffaa katsoessa, että onko tämä elokuvasarja nähnyt jo parhaat päivät aikaa sitten? Onko tämä liikaa vanhan lämmitystä? Siis joo ja ei. Sillä siis kyllä tämä nyt ehdottomasti sen 4- ja 5-leffan päihittää, ja varmaan 3. Mulla ei siitä hirveästi ole muistikuvaa. Mutta tässä oli niinku semmoinen, että mä nauroin monessa kohtaa, pari kohtausta ihan vedet silmissä. Silti mulla oli monesti semmoinen tunne, että yleisössä oli aina joku, jolla oli vähän hauskempaa ja joka nauroi kohtauksissa, joissa itse ehkä vaan hymähdin, jos edes sitäkään. Mutta
mutta silti mä viihdyin kyllä ihan tämän parissa. Tämä ei ole mikään loistava leffa, mutta tämä on semmoinen ihan solid jatko-osa, tai tarkemmin Legacy-jatko-osa. Eli vanhoja tuttuja hahmoja nähdään mukana ja on myös uusi sukupolvi, aivan kuten niin monessa kauhuleffasarjassa, esimerkiksi nykyään Halloween, Scream, Tiedä mitä teit viime kesänä, jene. Siis tämä leffahan tietenkin tietää tämän kaiken, tiedostaa sen ja vitsailee sille todella isosti ja usein, mutta niin tietenkin kuuluukin. Ja olihan myös mahtavaa nähdä taas tutut hahmot Brenda, Cindy, Ray, Shorty, Doofy ja monet muut tutuissa rooleissa, tai ne näyttelijät tutuissa rooleissa, ja se oli jotenkin hauskaa, ja nähdä, miten nämä hahmotkin on niin kuin vanhentunut. Ja mainitaan tähän kohtaan, ettei unohdu, että tässä leffassa on itse asiassa lopputekstien aikana pari kohtausta, joista se toinen on itse asiassa tämän leffan yksi hauskimpia kohtauksia. Siihen liittyy shorthand. Leffan tarina. Onko tässä sellainen? No joo, tottahan toki tässä jonkunlainen on. Eli tuttu Ghostface-murhaaja palaa jahtaamaan Cindyä ja tämän vanhoja kavereita sekä sitten uutta sukupolvea, eli heidän lapsia, Cindyn ja Brendan lapsia ja heidän kavereita. Ja siinä sitten se todella lyhyesti kerrottuna onkin. Tarviiko jotain muuta tietää? No ei mun mielestä. Mä en halua spoilata juonen käänteestä tai tästä tarinasta. Tää on semmoista kunnon hölmöä, menoa ja meininkiä ja se mun mielestä riittää ihan hyvin. Ja koodilla LEFFAHULLU15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia LEFFAHULLU15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin LEFFAHULLU15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Record Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy. Nyt takaisin arvostelun pariin. Puhutaan vähän näyttelijöistä. Kuten mä sanoin, mukana nähdään vanhoja tuttuja hahmoja, tuttuja näyttelijöitä palaamassa tuttuihin rooleihin. Esimerkiksi Marlon Wayans, joka on Shorty, tuo ihana sekopää, pilveä polttava hahmo, edelleen paras hahmo. Sean Wayans on jälleen Ray, tuo todella homo-hahmo, joka ei ikinä tunnusta, että hän on homo. Kaikki tietää sen, varsinkin hänen oudoilla liioitteluillaan. Hauska, että tämmöinen hahmo uskalletaan tänä päivänäkin vielä näyttää. Tässä oli monta semmoista hahmoa, mitä niin kuin mietitään, että tänä päivänä on aikamoista. Mutta hauska, että Wayans-veljekset vielä uskaltaa tehdä tällaisia leffoja. Anna Faris on edelleen Cindy, ja
tässä leffassa Cindystä on tullut näiden uusien Halloween-leffojen Laurie, eli todella sekopää, linnoittautunut kotinsa murhaajan palun pelossa, tehnyt ansoja sinne, ihan just niin kuin Jamie Lee Curtis tässä uudessa Halloween-trilogiassa. Regina Hall on Brenda, ja Brendasta on tullut tämmöinen äitihahmo, ja no hän on äiti vähän kaikessa näköisissä ylilyövissä hölmöissä asioissa, niin kuin kuuluukin. Dave Sheridan on jälleen Doofy, eli tuo hyvin erikoislaatuinen apulaisseriffi. Todella hauskaa hölmöilyä taas mukana. Ja mukana myös Lachlan Munro, Cesare O'Terry sekä sitten Chris Elliott shorthandina, mikä on myös todella mainio hahmo. Uuden sukupolven hahmoja taas on esimerkiksi Greg Wyans, joka näyttelee tämmöistä Brad-hahmoa, yksi näistä uusista hahmoista. Ja niin kuin leffa vitsailee, niin kuinka monta Wyansin veljestä oikein on? Taas yksi lisää, josta en itse asiassa aiemmin ole varmaan kuullutkaan. Sen lisäksi on Damon Wayans Jr., Kim Wyansi ja sitten myös muina hahmoina Olivia Rose Keegan, Cameron Scott Roberts ja Savannah Lee Nassif. Kaikki vetää ihan hyviä rooleja. Tämän leffan on ohjannut Michael Tides, joka on ohjannut aiemmin joitain Wyansin pöhkökomedioita. Ja kirjoittajana tietenkin Keenan Ivory Waynes, Marlon Wayans, Sean Wayans, Craig Waynes sekä sitten Rick Alvarez. Ja tutut kirjoittajat myös on ollut aiemmissa osissa, tai Rick Alvarez siellä sitten ehkä vähän muissakin todellisissa pöhkökomedioissa. Leffas kaikki erikoistehosteet, puvustus, maskeraus toimii varsin hyvin. Ikoniset kauhuhahmot näyttää miltä kuuluukin, eikä tässä teknisesti ole mitään valittamista. Silti tämä on vähän semmonen just ihan ok keskinkertainen leffa. Kaiken kaikkiaan siis tämä on ihan hauska, mutta kyllä tämä jää ekalle ja tokalle osalle. Mutta tämä on ihan tämmöinen solid legacy jatko-osa. Ja itse asiassa yksi kysymys, mikä aina askarruttaa, niin miksi tällä pitää olla aivan sama nimi kuin sillä ekalla osalla? Siis minkä ihmeen takia, jos eka osa nimeltä Scary Movie, niin miksi tämän 6 osan nimi on myös Scary Movie? Eikö tämä voisi olla Scary Movie 6, jollain lisänimellä Scary Movie Back Again tai jotain? Halutaanko tällä parodiolla sitä nykyleffoja, joilla on aina hölmösti nimetty ekan osan nimi mukaan? Esimerkiksi, tiedä mitä teit viime kesänä? Halloween. Tai niin kuin, mikä siinä on se pointtina, miksi käytetään niitä samoja nimiä. Mun mielestä jotenkin tosi hölmöä, koska se sekoittaa muiden osien nimien kanssa. Tämä vaan huomiona. Mutta siis tämä oli ihan hyvä. Tässä oli paljon hauskoja hetkiä, mutta silti vähän semmoista, että okei, en mä nyt tiedä. Mutta on just sellainen, että niinku leffateatterissa katsottava, paljon porukkaa, jotka myös nauraa, niin saa sen niinku fiiliksen, että naureskele yksinään, tai sitten sä oot koton sillä vähän, että no en nyt tiedä, oliko se niin hauskaa. Siinä oli paljon hyvää myös mukana. Arvosanaksi mä antaisin sen 7/10. Eli tämä oli ihan hyvä, ei mikään järisyttävän mestariteos, mutta hei come on, ei Scary Movien ehkä kuulukaan olla. Tämä on sellainen, että ei sitä kannata ajatella arvosanallisesti. Se on kuitenkin semmoinen leffa, mikä mä ainakin itse viihdyn hyvin sen parissa ja varmasti tulee katsottua joskus uudestaankin. Ja tämä on just semmoinen hauska, että siinä on kiva pongailla, että mistä kaikista leffoista tässä on viitteitä, hahmoja, kohtauksia tai mihin viitataan, mistä leffoista puhutaan tai populaarikulttuuri-ilmiöistä tai niin poispäin. Eli tässä on paljon kaiken näköistä hauskaa. Pistä kommenttiin. Onko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä? Tai ootko sä mennä tämän katsomaan? Miten muuten tämä elokuvasarja on sulle tuttu? Oletko nähnyt kaikki osat? Mitä mieltä olet niistä? Mikä on paras osa tässä elokuvasarjassa? Haluatko sä lisää Scary Movie-leffoja tai vastaavia näitä parodialeffoja? Tai mitä mieltä sä oot niistä kaikista muista superhero-movieista tai Vampire Sucks tai jotain, mitä näitä ikinä tulikaan, niin
uppoako ne suhun vai onko ne sitten jo aivan jotain roskaa. Lait kommentteja. Ja muista ottaa Leffa Hullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa.